työhakemuksessa sinut kysytään esimerkiksi asiaa paineensietokyky. Minkälainen on sun paineensietokyky? Haemme ihmistä, jolla on hyvä paineensietokyky. Mietitkö sä itseäsi siinä kohtaa sen työn kautta, että ei vitsi, mä oon tehnyt töitä. Joo, mutta ei kai se mikään niin paineellista ollut. Tai se on ollut ehkä semmoista tasaista. Kyllä ne muut on sen paineen kantanut, en minä. En mä varmaan mitään paineensietokykyistä työtä koskaan tehnyt. Ja sit sä oot silleen, että en mä ehkä voi siihen hakea. Ja sit sun oikea elämä on sitä, että sulla on 3 lasta, niillä on kaikilla harrastukset. Sit sulta löytyy sieltä myös niin kuin paketissa omat työt. Ja sit sä vielä pyörität pari harrastuspiiriä siinä omassa kaikessa muussa. Eli sun organisointikykys on oikeasti ihan huima. Ja sit jos sä pystyt tavallaan näkemään itse sen kautta, että okei, mun työssä mä en ole joutunut niin kovasti organisoimaan, mun vapaa-ajallahan mä organisoin jatkuvasti. Mä pyöritän niinku 3-4 kalenteria siinä samaan aikaan ja katsoin, että kaikki hoituu ja miten saadaan niinku asiat ja aikataulut vietyä maaliin. Niin loppukädessä se, että onko sulla sitä osaamista siinä organisointiin vai ei, on se, että miten sä itse näet ja mitä kautta. Ja aika usein me niin mietitään työssä esimerkiksi ja työhön liittyviä asioita pelkän työminen kautta. Se, että sä oot voinut hankkia esimerkiksi jossain harrastetoiminnassa ihan sen saman kyvykkyyden, mitä sä pystyt käyttämään siellä työelämässä. Ja sitten kun sä oivallat sen, niin yhtäkkiä sä näetkin, että ei vitsit, mä oon mahdollisesti aivan kova kandidaatti tähän työhön, mihin mä näin vähän ennen, että en millään lailla, kulta puuttuu joku osa-alue. Tämmöisiä asioita me löydetään aika usein siellä uravalmennuksessa.